Morjesta kaikille, se on IMG täällä taas jälleen pitkästä aikaa. Meikäläistäkin kuuluu täällä jotain. Ja ensimmäinen maisteluvideo luvassa täällä kertaa. Vatsarin patukoita maistellaan tällä kertaa. Eikä jokaista yksi kerrallaan, mitä vatsarit löytyy. Ja sit sen mukaan mä annan aina pisteet 0-10 pisteet. Et näette sit mitkä on semmosia omasta mielestä hyviä ja mitkä on sit vähän huonompia patukoita, mitä kannattaa syödä tälleen. Eikä nyt ole kyse vaan pelkästään ja vain ainoastaan vatsaripatukoista, et ei ole kyse mistään muista patukoista, et vaan vatsarista. Mutta ei kai mä tästä enempää, et aloitetaan sitten ensimmäisestä vatsarista ja tiedoksi, ei ole mikään yhteistyö, ei ole mikään yhteistyö video vatsari kanssa, et ei ole mikään semmoinen. Niin. Sitten ihan ensimmäiseksi aloitetaan Kavatsee Crunch lakritsen makuisesta patukasta, aina Black Edition. En ole koskaan tätä maistunut ennen, että katsotaan. Mä tykkään kyllä lakritsen maasta, ei mitään, kun miettii, kun tässä on maitosuklaata, lakritsitoffeja täytettä ja sulasta krispiä, niin vähän pelottaa, minkä makusta, mutta haisaa ainakin hyvältä. Tulee yksi semmonen karkki mieleen, mä en muista mikä. Mut sen tyylinen karkki. Aika semmonen... Tässä tulee joku niin dumble Niin dumble mieleen. Ei tää mikään huono aika on. Ei oo todellakaan mikään huono. Aika hyvä makuinen kyllä. Et mä luulin ihan jotain muuta, mut ei kyllä tossa hiukan tulee se lahtisimaku mieleen. About 6-10. Ihan ok. Mut en mä sillä ihan niinku tollain heti ostais niinku kaupasta. 6-10. Taas semmonen patukka, mitä mä en oo koskaan aina maistanut, et katsotaan minkälainen tää on. Vanhemman jokurtteet voi olla aika hyvä aina sellainen, kun jogurtti on hyvä. Et mä en ole koskaan niin kuin maistanut semmoista suklaata, missä olisi jotain jogurttia sisällä. Oho! Tosi makea. Kiitos. Jogurtti tulee. Tosi makea. Tosi makea patukka kyllä. Että ei tätä pystytä niin kuin montaa syömään. Että tosi makea oli. Ja tossa tuli tossa lopussa kyllä toi vadelman maku. Ei tuli niinku siihen taustalle kyllä, että tosi hyvä maku ne kyllä oli. Et kyllä tätä niinku tuli ostattua, mutta aika makea, niin 7-10 annetaan täällä pisteen. Ja lisää kansseja. Eikä nyt on vuorossa Carvatser, Crunchy, Caramel and Nougat. Mä en oo mikään nougatin ystävä, mut Caramelin nougat ei tää on samaa sarjaa kuin mikä toi Haakitsin makuinen oli. Vitsi mä tiedän, että tää on aika makea. Tää on oikeesti ylimakea. Ei, mutta ei huono. Mitä tää niinku Hyvä. Tulee niinku, kun tässä on tää krispii, tulee mieleen semmoisia, että jos ootte koskaan tehnyt tai maistanut, esimerkiksi mä muistan itse joskus syntymäpäivää tehnyt, niin semmoisia suklaariisejä, että niitä Kelloksen riisimuroja, sitten sulla on suklaata tehnyt niissä semmoisia kakkuvuokia. Ne on ollut yksi hyvin, tulee ihan se mieleen tästä. Tämä oli hyvä. Tämä oli tosi hyvä. Mutta aika makea. Ja tohtuu omaa kun mä näet muut syönyt, niin tämä oli kyllä tosi 8-10. On kyllä tosi hyvä. Tähän sopii hyvin tämmönen tummasuklainen maku. Ei ole semmonen liian makea. Kyllä tämän pönsää pystyy vetämään, että ei tää mikään ylimakea.
Tää on ihan hyvä, että annetaan täällä 8/10. Ei ole vielä tullut mitään semmoista huonoa patukkaa vielä vastaan. Nyt mennään legendaarisella. Suffeli. Ai että. Näistä suffeleista vaan mieleen se, kun aina aika useasti, kun joskus aikana on ollut nuutipukit taas, niin näitä tullut aina itä vastaan. Tää on oikeesti, tää on tosi hyvä, mutta ehkä viime aikoina tästä joku tullut tai sitten vanhemmiten vähän tullut semmonen maku, että vähän niinku tässä ei paljon makuu. Mutta muuten ok. Tästä tulee niinku fanipala mieleen vähän niinku, että tässä olisi mun mielestä hiukan vähän enemmän makua. Sanotaan, että 7/10. Aika hyvin on niinku pysytty siihen 6/70. Kunhan nyt ei vielä menty siihen 5/10. Gin-patukka. Gin-patukka voit siirrys mennä. Tosi siitä on aikaa, kun mä oon tätä viimeksi syönyt, niin minä oon itse tästä kauheasti silloin välittänyt. Saatas. Onko mielipide muuttunut? Tosi mä oon tästä niin syönyt sitä vihreää kuulaversioa, niin... Ei tää jimpakutta-patukka ei oo koskaan niinku muuhun iskennyt. En oikein. Tää ihan suoraan 4/10. Ei toi jimpatukka ei pysty. Ei oo koskaan ollut meikäläisen lempipatukka. Seuraavaksi mennään Kismetillä. Ai vitsi, tää on hyvä patukka, mutta tää on semmonen, kun tää murustaa niin paljon ja sotkee. Että tääkin on semmonen oikeesti yksi ollut lapsuudesta asti niin yksi oma lemppari patukka. Kattokaa oikeesti, että tää on näin iso. Hiukan enemmän makuu kuin sufferissa. Mut parempi kuin suffeli. Annetaan. Kismetti saa 8/10. On toi vaan pikkasen vähän parempi kuin suffeli. Crunchy. Tää tekee meille dumblemakuseen. Mä en tiedä, kun joku josta oli vähän hiukan dumblemakuinen, niin en tiedä millään tää mahtaa erottua. Mut ai vitsi. Mä tiedän, että tulee niin äklömakee, kun nää kaikki muutkin tämmöset patukat on ollut tosi äklömakeita. Jos verrattu noin kahteen edelliseen kanssiin. Tää on oikeesti hyvä. Eikä parempi kuin minkä toi Lakritsi ja sit toi Nougat. Tää oli oikeesti hyvä. Tummi sopii tosi hyvin. Tääkään ei ollut mikään semmonen äklömakee. Tähän ponnahti heti ylöspäin. 9/10. Ai että. Tätä mä pystyisin syömään kuinka paljon ja uudestaan. Tää on tosi hyvä. Sitten mennään vähän pienemmään patukalla. Pätkis. Tääkin on yksi mun. Ei ollut. Ei mikään lemppari, mutta kumminkin sellainen, mistä mä oon tykännyt. Tää minttu sopii niin hyvin tähän. Tää on kiva tämmönen, jos on pieni nälkä, olette jotain vakeet, niin hyvä semmonen pieni. Mutta tääkin on semmonen, että jos näitä olisi isompia patukkoja tai se olisi paljon, niin tää on semmonen äklomake. 9/10. Ei enää crunchia. Kuinka paljon näitä crunchia ihan oikeesti jo? Alkaa niinku tulee korvista nää crunchit jo. Eikä seuraavaksi mennään pätkis crunchilla. Mut uskoa, että tää on
Tää on varmasti aika makea. Aika makea. Ja tää ei oo mikään saada karamelli. Mut aika hyvä. Tosi hyvä oli. Et pätkis sopii hyvin kans tähän crunchiin. Suosittelen kyllä. Mut tääkin on aika yllättävä makea kyllä. Et todella makea. Mut 9/10. Mennään sitten ihan tavallisella maitosuklaalla. Kyllä. Perus maitosuklaa. Ei tarvitse paljon sanoa mitään. 10/10. Tää on vaan ylivoimaisesti vaan pakasta suklaata. Kuinkas paljon täällä vielä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eikä mä voisi sanoa kyllä tässä kohtaa, että ei tule vähän aikaa sit suklaa, kun syötyy tän jälkeen. Keissä suklaapatukka. Mä en itse kauheasti mistään pähkinäsuklaista sillä niinku välittänyt. Ei no sillä että mulla olisi mitään pähkinäallergiaa tai tälleen, mutta mulla vaan sillä pähkinäsuklaa, ne ei ole koskaan mulla kohtaa niinku iskenyt. Mä saan ihan pehmeämpää. Tätä on pähkinämaku ja jotenkin vaan, tää ei sillä iske. Tehdään semmonen, että mä menisin niinku kauppaan ostamaan tätä, että 6/10 on tää keissa. Otsemintu. Soft peppermint with fine dark chocolate. Eikä tää tummaa suklaata ja sitten on minttua. Tää voi aika semmonen voimakas makunen olua. Mä nyt tätäkään patukkaa en oo koskaan maistanut ennen. Oi, tää on näin pehmeet. On kyllä tosi minttuista. Ja tummaisuutta. Tätähän on siinä Butcher klassikoista tai oliko ollut toi pandasuklaas, mut ei tää huonoa, mut on tää aika makea. On tää, mä luulen, että tää on niinku paljon pahemmaksi. 8/10. Voi herra jumala, ei jaksa sen enempää, mut pakko. Täällä on muutama suklaa kyllä. Mä olisin vaikka otettu semmosia pieniä paletteja ja kokonaan syöty. Mä kyllä olisin halunnut tietää yhtään mitä olisi käynyt, jos mä olisin maistanut kaikki suklaat niinku samaa ekaa. Karvaat siellä tumma suklaa. Ei oo tummaa suklaa koskaan maistanut. Tai on sitä, mikä tumma suklaa se on, mitä käytetään leivontaa, se vaatii se taloussuklaa. Mutta se on paljon tummempaa suklaa kuin tämä. Tumma suklaa toimii. Kyllä tää aika hyvä on. Tuli äsken hellätysolo, kun tuli riipaa suklaa. Ei oo tästä vaan ylipäätänsä, kun näitä suklaat tullu syötyä sen verran. Tumma suklaa. 7/10 on kyllä ihan jääs. Pakko tässä kohtaa ottaa hiukan vettä, kun tulee niin älä olo. Ui, Vatseriina. Toinen semmonen patukka, mistä mä oon tykännyt. Mä en muista, mikä maku tässä oli. Maitosuklaa tai appelsiinin tryffeli täytettä. Aivan mammut, siinä oli appelsiini tässä. Ei tää ollutkaan niin hyvä. Tää on niin ylimakeeta.
ylimakeita. Tämä johtuu vaan siitä, että nyt kun syön niin paljon suklaa, niin on niin yli... Mutta mä muistin, että vatsaina olisi ollut hyvä, mutta ei tää niin hyvä ollutkaan. 5/10. Huomaa, että jotkut suklaat on niin paljon muuttunut aiemmin, että joskus nuoren pienempänä saattanut tykätä, mut vanhemmiten ruvennut vihaamaan. Mä haluan enää, luokitos enää 3. Dagab. Yksi niistä suklista, mistä mä en ole koskaan tykännyt. Ja aina vaikka se klassikko konvehdistakin, nää lähtee aina se konvehdin mukaan roskikseen. Laitetaan nyt. Ei todellakaan. Ei edelläkään. Takapuo ei iske mulle. 0/10. Ei. Ei. Tai joku uusi. Mä en tästä kuullutkaan. Kalvatsera sitruuna jogurtti ja marenki maitosuklaa. Ja nyt kun tässä on marenki, mä tiedän ja musta tuntuu, että tää on aika makea suklaa. Sitruuna voi aika jännä maku. Ei sitruuna ei toimi mitenkään suklaassa. 2/10. Että oli semmonen, että on hiukan, se alussa ok, mutta sit loppu kohe. Nyt on kyseessä viimeinen patukka. The Crunchy, mut keissa versio Crunchista. Huomaan, että vatsirit on tehnyt muun Crunchy-suklaata, niin... Mut katso, onks tää yhtään niin hyvä kuin mitä toi patukka, kun kumminkin kun tässä pähkinää, niin... Ei keissä kanssa, ei toimi. En nostais uudestaan ikinä. 4/10. Jos on kiva semmonen pieni hyvä maku, mut jotenkin ei. 4/10. No niin, siinä tuli maisteltua vähän suklaata. Hyvin olkoon, kun on semmonen ällättävä ja inhottava olku nyt, kun on syönyt niin paljon suklaata, niin... Ja eri maku se... Tästä huomaa, että en tuu vähän aikaa mitään suklaata syömään. Aika suklaapatukoita. Mä en tiedä, oliko tässä... Tässä ei välttämättä varmaan ihan kaikki vatsapatukot tollu, että varmaan jotenkin puuttui, mutta... Niitä mä voin joskus myöhemmin sit maistaa. Pistäkää kommentti, jos tässä joku vatsapatukot vielä puuttu. Mut hei! Oli kiva taas pitkästä aikaa tehdä videoja ja näkyy täällä ja näin edespäin. Mä en viitsi sanoa, mutta sanotaan silti kummaskin. Mä tässä on vähän enemmän tehty näitä videoita tehty siku aikaa ja jaksaa ja idiksiä ja tälleen. Ei mitään, että kiitos kun katsoitte. Muistakaa tilatkaa kanava, tykäkkää ja kommentoikaa tästä ja näin edespäin. Mennään me seuraavalla kerralla, katsotaan mitä sitten keksitään. Se on moro. Peace!